No niin, täällä ollaan Suomen päälaella. Tenojoki menee tuossa takana ja hienossa hotellissa nukuttiin viime yö, mutta mua ei nukuttanut, koska mua jännitti. Koska tänään lähdetään tonne vaellukselle. Devon Canyon-reitti olisi edessä. Mitä sillä on? Joo, vähän jänskättää kans lähteä vaikka nyt muutamana kesänä tässä on jo vaelleltu, mutta aina se on vähän uusi reitti ja uudet kujet, niin vähän uusia elementtejä, niin kuin tälläkin reissulla nyt ehkä ensimmäistä kertaa tulee tällaisia kahlauspaikkoja, mitkä vähän mietityttää, että minkälaisia ne mahtaa olla, mutta eiköhän niistä selvitä. Joo, tämäkin reitti on määritelty vaativaksi just näin kahlauspaikkojen takia ja sitten myös korkeuserojen, eli vissiin tulee mäkeä ylös ja alas. Me ollaan elämämme rapakunnossa, joten sekin on yksi haaste meille, mutta luonto on varmasti hieno. Siellä varmasti on muutama hyttynenkin. Kaikkea sellaisia jännitystekijöitä siellä on, mutta nähdään uusia paikkoja. Joo. Kiva, kun lähdet mukaan katselemaan. Katsotaan, mitä tästä tällä kertaa tulee. Noin. Sinne meni meidän auto. Ollaan tässä Sulanojalla lähtöpisteessä reitille ja auton siirtopalvelu vie meidän auton Kenesjärven päähän, että joka odottaa sitten siellä meitä kun selvitään tää 63 kilometriä maaliin. No niin, kello on nyt kohta jo 5, kun päästään lähtemään tänne reitille. Tämmöistä koivikkoa on tää alkupätkä. Tämmöisiä punaisia merkkejä seuraillaan. Siellä on 12 tänään. 12 kilsaa on tänään siis päivä reitin pituus Ruktajärvelle. Mennään portaita vähän alaspäin. Ei ole ihan kauheasti vielä hyttysiä. Täällä just satoi ennen kuin me lähdettiin reitille. Se saattoi vähän auttaa tässä hyttysasiassa. Nyt tässä alussa oli muutama nousu, mutta nyt on menty jo jonkun matkaa tästä aika tasasta polkua. Mikäs täällä kävellessä tällaisella kelillä? Aurinko paistaa ja ei ole juurikaan hyttysiä. Täällä tulee tämmönen portti. Mitäköhän sen takaa aukeaakaan? Tällä kertaa koitettiin tämmöistä oivarin ja ihan aika tosi sulaneelta se näyttää nyt. En tiedä toimiiko. Nyt mulla ei ole mitään jäähdytyssysteemiä mukana niin kuin tuolla karhunkierroksella oli. Ainakin ekana päivänä toimii. Kyllä nämä ylämäet mun semmoiselta peppupolttotreeniltä tuntuu. Mutta onneksi maisemat on hienot. Saatiin ensimmäinen sadekuuro. Piti vaihtaa vähän oikeata varustusta päälle. Onhan täällä Kannaksella. Siinä oli ensimmäinen järvi ja toisella puolella toinen järvi. Ollaan aika korkealla. Tämmönen silta tuli täällä vastaan. No niin, alamme saapua tänne tämän yön hotellipaikalle. Aurinko paistelee ja näyttää hyvältä. Savukin tuoksui tuolla oli jollain tulikodassa. Mennään katsoa sinne. Täällä oli tämmöiset pitkospuut, mistä vähän poikettiin reitiltä tänne meidän majapaikkaan. Täällä olikin kiva yllätys. Täällä oli tällaisia lavereita teltan alle. Ei haittaa, vaikka vaan maa vähän märkä, niin saadaan
teltan pohja kuivana pysymään. Tuolla on niitä enemmänkin tuolla katoksella, mistä voi lainata. No nyt on teltta pystytetty ja täällä kodalla tuli palaa. Ihana ilta. Kello on jotain 9:30. Ruvetaan tekemään varmaan trangialla vielä ruokaa. Yö meni hyvin, nukutti hyvin näihin olosuhteisiin nähden, että kevään sitä niin 12 aikaa siinä unta haki ja 3 eka kerran kelloa katsoi, mutta lopullisesti herättiin 8 5 vessataan. Monta tuntia ihan hyvää unta, eikä paleltanut ollenkaan. Oikein hyvä yö. Ja tässä ollaan aamupalalla. Puurovehiä keitellään ja ruisleipää syödään. Ja sää on mitä mainioin. Toistaiseksi tää voi näyttää voimaan ihan hyvin, eli yöllä se oli vähän jäähtynyt, eilen vielä sulaa. Eli toistaiseksi se toimii. Tästä olisi päässyt uimaan, jos olisi tehnyt mieli, mutta ihan niin helteistä ei ole, että tekisi mieli. Sieltä saa myös otettua vettä, samoin kuin tuolta yhdeltä siltakohdalta. Mutta tässä ei tosiaan mitään juoksevaa vettä ole tässä lähellä, että tämmönen järvi, mistä saa seisovaa vettä otettua. Me keiteltiin sitä ja sitten meillä on sellaisia pikkunappuloita mukana, millä saa puhdistettua veden. Sekä tämmöiset suodattavat juomapullot. Niillä mentiin. No niin, ja sitten matka jatkuu. Kello on 11 ja päästään tätä Ruhtajärveltä lähtemään. Tänään olisi tarkoitus noin 18 kilometriä käppäillä tonne Jellulle asti. Siellä on sitten semmonen hieno vesiputous, yksi Suomen komeimpia. Mielenkiinnolla odotamme, mitä tulevan pitää. Aika samankaltaista reitti on tänään aamulla kuin eilen. Tällaista koivikkoa. Tähän asti toistaiseksi raskain nousu ollut tällä reitillä. Ei mitenkään kovin jyrkkä, mutta tasasta ja pikkuhiljaa nousevaa. Aletaan olla täällä tuntureiden päällä kohta. Täällä on tällaisia pikkukanjoneita matkan varrella. Vesi solisee kivasti. Täällä on aika pitkälti talsimista ja sitten tuolla kaukana näkyy polkuja, minne me ollaan menossa. Sinne on äkkiseltä aika pitkä matka. Tää ei nyt varsinaisesti ole vissiin vielä edes vesiylitys, mutta sieltä loikkien yli. Joo. Mä tulin siitä, mistä vähän menee yli se vesi. Siitä. Hyvä. Vihdoin tänne Suohpasajan levähdyspaikalle se saavutaan. On kyllä aika tauon tarpeessa. Nyt alkoi pikkusen satelee. Toi äskeinen pätkä tuntui pitkältä. Se oli aika tasainen. Nyt tavattiin tuossa
joitain ihmisiä, niin ne sanoo, että seuraava pätkä ei ole tasainen. On ylös alas 3 kertaa. Mutta ei ole niin pitkä. Lisäksi pitäisi olla luvassa hienoja maisemia. Yes. Nyt mä luulen, että me lähestytään tätä Kevon Canyonin reitin hotspottia. Eli kanjonin avautumista tonne eteen. Nyt olisi hienoa, kun olisi drone, mutta onneksi mulla on silmät. Tällainen videoitunahan se ei tietty niin hieno varmaan näytä, kuin miltä se luonnossa näyttää. Oi hyvä. Hieno on. Tätä tultiin katsomaan. Täällä sitä nyt kanjonin laitamia sitten taaplataan. Tuossa vieressä kulkee se kanjoni. No niin, olemme saapuneet reissun vaativaan päähän. Tää on nyt sitten ylös alas siksakkia vissiin hetken aikaa. Karkista voimaa. 2 ihan jäätävän kovaa laskua ja nousua justiin takana. Meni vähän hapoille. Ilmeisesti vielä 1 vai on jäljellä tai en tiedä montako niitä on, mutta olisi ollut hyvä treenata tässä talven aikana vähän. Ehkä ensi talven. Näytätkö se vähän tätä maisemaa, kun tää on hieno? Tällaisessa paikassa ollaan. Aika monet rankat portaat takana. Jaksaa. Sieltä on aikamoinen matka tultu. Tässä tähän yhtyy joku toinen kanjonimainen juttu tuolta ja jatkuu. Vähän maiseman perspektiiviä, kun Ilari kävelee tuolla. Iso mies. Tuolla on joki, joka vissiin kohta ylitetään. Ja sit siellä on tupa, jonka luona yövytään. No niin, tässä se olisi se ensimmäinen varsinainen vesiylitys. Valmiiksi sataa, että jollain tavalla märkänä tullaan anyway. Katsotaan kumpi lähtee eka. Kroksien vaihto. Ilari päätti olla ensimmäinen. Katsotaan kuin käy. Tollasissa saa roikkua siellä sitten. Mietin vaan, että jos oli Ilaria polviin, kun mulla on vähän polven alla nämä housut, miten ihan käy, katsotaan.
Jännää hommaa. Vilvottamaan jaloille tuossa meneminen pitkän päivän jälkeen. Kyllä vähän kutisutti. Mutta ihan jees. Mitäs ihmeen rakennuksia nää on? Oho. Wow. Siinä se nyt on, Jellon vesikukous. Suomen korkeimpia tai suurimpia tai jotain. En muista millä spekseillä tämä oli, mutta komeahan se on. Alajuoksu, kun me äsken yritettiin tää joki, tai mikä tää koski tästä aiheutuukaan. Tänne asti tulee värskeitä. Tänne kammiin tekee se iltaruoka Trangialla. Tuolla on sen verran sadetta ilmassa. Täällä on tämmönen jännä laverikivisysteemi, millä pyssään teltat. Tämä on tän yön paikka. Täällä on aika paljon itikoita. Koitetaan vähän, jos saadaan aamutulet täällä syttymään. Vähän kosteutta ilmassa. Yö meni ihan hyvin taas. Miten nukuit, Ilari? No, muutama tunti nukkui tosi hyvin, kun oli sika väsynyt, mutta kun heräilee, niin sen jälkeen sitten on vaikea saada enää uudestaan unta. Kai sitten siellä jotenkin pyyhäty. Kyllähän se syttyy ihan iloisesti palamaan. Tää tuli on hyvä, kun sekin karkottaa vähän itikoita. Täällä on niitä aika paljon. Tuonne kammiin me jätettiin yöksi meidän kengät ja ne rinkan sadesuojat ja Ilari joku paita, että siellä kuivaa paremmin. Katsotaan, onko ne nyt sit kuivana. No niin, onko paita kuivunut? Tää on ainakin ihan kuiva. Jes, hyvin toimii. Täällä on muutkin jättänyt vaatteita. Ja sukat on kuivat. Hyvä. Tuossa äsken Ilarin kanssa just naurettiin, että me pikkuhiljaa totutaan tähän sateessakin sateen kanssa toimimiseen ja opitaan toimintatapoja, että eka reissu, kun oli meidän karhunkierros, niin Ilari oli sanonut, että, ja sanoikin, että jos sataa, niin hän ei lähde. Onneksi silloin ei satanut. Hätätoimenpiteenä niin ollaan varulta jätetty kaikki korut ja sormukset pois. Sormet tuossa herkästi turpoaa tuossa matkan varrella, niin hyvin näkyy vielä, että naimisissa ollaan. Tänään päästiin lähtemään 9.50 ja Roajasjärven kautta Jäkkäljärvelle. Olisi tänään tarkoitus tarpoa, on 22 kilometriä. Että jos eilen oli rankka päivä, niin tänään on vielä rankempi. Ja heti alusta otetaan luulot pois. Portaat. Jee. Kyllä se olikin aika rankat nousut oli heti alkuun. Siinä oli 4 portaat ja sitten lisäksi vielä maastonousuun. Yksi rankimpia nousuja, mitä on tullut tehty. Nyt ollaan täällä Tunturin Ylängöllä menossa ja toivottavasti saataisiin hetki täällä mennä. Täälläkin on tietysti tästä mietoa nousua, mutta se ei tunne enää miltään noiden äskeisten jälkeen.
Tästä taas tullaan hienon näköisessä maisemassa. Taukopaikat ei kyllä tule koskaan sillä lailla yllättää, että tää olisikin jo tässä. Vähän saa ootella aina. Että tästä tuli kyllä kerralla mun lemppari. Mä ostan ensi kerralla pelkästään näitä mukaan. Mitäs se on? Suklaamousse with granola and sherry. Eli jälkkärillä mennään ensi kerralla. Mm. Kello on 3 ja me ollaan lähdössä kohti niitä vesiylityksiä. Vielä olisi tänään 5 kilsan ja 8 kilsan matka. Et saattaa mennä yötöiksi. No niin, saavuttiin päivän ensimmäiselle kahlaamolle. Täällä onkin hyvin noita lenksuja, mistä voi pitää kiinni. Pohjaa ei näy, tää on syvempi. Tää on vähän syvempi kuin eilinen. No niin, nyt mennään. Toivottavasti ei ihan uimaa. No, Heidi voi ruveta nyt mennä ensiksi. Ei kuskata. Missi tulee sinne. Sitten tietysti lennä. Oho. Ei täällä näe mihin astuu. Ei näe mihin astuu. Melkein pelillä. Toi virta on aika kova. Siinä ilman vaijeria meikäläinen olisi kyllä mennyt virran mukana. Ja sit siinä ei oikein pysty katsoa mihin astuu. Niin kuin eilen. Että kyllä mulla se vaan loiski ja pärski. Ilari näyttää se ihan vähän paremmin. Ei kyllä silläkin sortsit kastu. Niin ne kastuu mullakin vähän. Ei se mitään, se on kuitenkin ihan kivaa, virkistävää. Uiminenkin on kiva, kunhan vaan pysyy sillä lailla pystyssä, että ei rinkka ja muut kastu, niin kaikki hyvin, eikä nilkka mene. Oliko raikasta? Oi tuska. Kylmä. No niin, sitten on tämän päivän toinen kahlauspaikka. Tää ei näytä ihan niin pahalta kuin se edellinen. Tää on aikamoista kenkien estaasvenkslaamista. Onneksi täällä on tällainen penkki. Tuossa on viileitä vettä ja nyt näyttää, että ei ole ollenkaan niin syvä tää. Tää on toki vähän leveämpi. Sieltä Ilari lähtee matkaan. Tällaiselle paikalle tultiin. Ja tää paikka löytikin, tai tuli vähän niin kuin yllättäen ennemmin kuin kerätettiin odotella. Mikäs nimi? Joo, tämän paikan nimi on Kamajotn Shuoh Pasaja. Et sellainen. Jäikö mieleen? Joo, nämä on saamenkielisiä nimiä, tosi mielenkiintoisia. Ei kyllä yhtään muista, mitä ne sitten on. No niin, tämän päivän viimeinen etappi, 8 kilometriä vielä jäljellä ja nyt lähdetään sinne menemään. Se mennään suomalaisella sisulla ja Turkin pippureilla. Juuri näin. Aika tällaista perinteistä tarpumista ollut, mutta nyt täällä näköjään tulee rakka-aluekin. Tulee vähän flashbackkejä meidän haltivaellukselta viime kesältä. Onneksi ei sada, niin kivet ei ole liukkaita. Vielä tämmöiset yhdet portaat alas ja sitten toiset tuolta ylös. Ja sitten on about 4 kilometriä loppu ja siellä on sitten ollut jyrkkä alamäki vielä edessä. Kartassa luki, että täällä on silta. Ei ollut. Sieltä se loikki. Huhhuh. On kyllä maisema. Lähestytään meidän ensi yön majapaikkaa.
Nää vaan jatkuu ja jatkuu nää portaat. Nää on siis vielä pidemmät kuin mitä aamulla noustiin. Tää oli kyllä jäätävin porrasmäärä ever. Toivottavasti huomenna ei ole samanlaista ylös. Me ollaan perillä. Yes. Täällä olisi ihana uimaranta. Todellakin tekis mieli mennä. On aivan hikipäässä, että eikä uskalla. Taitaa yöksi tulla sitten kuitenkin kylmä ilta. Ja lähdetään jatkaa matkaa. Tää oli hieno paikka. 4. ja meidän osalta viimeinen päivä alkoi juuri. Nämä pienet portaat tultiin jo tähän. Tänään olisi tarkoitus päästä Kenesjärvelle. Tämä 11 kilometrin pätkä. Yksi veden ylitys tiedossa ja se on kuulemma kaikista syvin ilmeisestikin. Ja ihania keidaspaikkoja, tämmöiset virtaavat vedet. Sieltä Heidi ottaa täytettä pullonsa. Vielä kun pääsee ylös Rinkkaselle, sitä on vähän haastavampaa. Aika haastavaa kulkua paikoin. Tällainen ihme juurakkokin tässä, minkä läpi pitää mennä. Ja siitä sitten lähtee tommonen köysi. Kohtalaisen jyrkkä, missä on köydet apuna, mistä voi pitää kiinni. Nousua. Vielä vähän jäljellä. Reissun viimeinen veden ylitys. Heidi siellä menee jo melkein reisiä myöten. Kova on tuuli ja kova on virtaus. Naru kiinni ja ei kun menoksi. Tää on aika raikasta tää vesi. Isoja kiviä tuolla pohjassa. Kyllä täällä kohtuu paljon näitä itikoita on, kun mun ohvi loppu nyt. Onneksi matkaa on enää 8 kilsaa jäljellä, mutta offia on siis käytetty. On ollut mahtavaa kävellä ihan tasasta polkua. En tiedä, paljon ehkä kilometriä. Tuosta ylä-alamäkien jälkeen se tuntuu ihan luksukselta. Nyt sitten tämmöiset pitkospuut aika pitkälti näyttää. Täällä on viimeinen taukopaikka käsillä ja mulla vähän kahvihammasta kolottelis, mutta ei taideta ruveta keittämään mitään vesiä enää, kuin 2,5 kilsaa enää reitillä jäljellä. Melkein perillä jo. Jes, ja vähän kuumottelee päästä hotellin saunaan. Se on niin jees aina tällaista reissujen jälkeen. Tämmönenkin portti täällä on. Ilmeisesti nyt me poistutaan luonnonpuiston alueelta, jos oikein ymmärsin. Aika kivikkoinen alamäki on ollut tässä tää viimeiset pätkät. Autotie siellä jo Autotie näkyy. Jo näkyy. Perillä ollaan kohta. Vielä viimeiset portaat ja näin. Nyt ollaan alhaalla. Ja siinähän se autokin on. Hyvin toimi
palvelu. Niin, me ollaan nyt selvitty Kevon kanjonin reitistä ja yksi yö jo nukuttu sen jälkeen ja vähän toivottu jo kaikista lihaskivuista ja muista. Toki nyt tuntuu edelleen paikoissa. Itselle tuli toiseen jalkaan yksi rakkula ja sitten nivusit vähän hiertyi ja niitä nyt ollaan sitten hoideltu tässä. Ja pihka salva on aika hyvä tällainen rasva tämmöiseen hiertymien hoitoon. Tää reitti oli muutenkin tämmönen aika haastava tällaisille, jotka ei niinku muuten vuoden aikana ehdi paljon vaeltelemaan, niin äkkiseltään taas tuntui tosi rankalta ja taas sitten ylitettiin kyllä itsemme hienosti. Joo, reitti oli kyllä tosi ihana. Mun mielestä se oli monipuolinen ja erityisesti mä tykkäsin niistä joen ylityksistä. Eli ne kylmät jalkoja hivelevät vesistöt, niin ne oli kivoja ja se oli vähän erilaista. Sitten siellä oli ihan sellaista polkumaistakin maastoa välillä helpompaa, mutta oli myös sitä haastetta tosiaan. Sitten ruokailusta. Me on todettu nyt 3 vaelluksen jälkeen, että semmoinen ruokarytmi paras meille on, että ne kunnon ateriat syödään vasta illalla, kun vaellus on päätetty, koska se kuivan muona, niin se on aika lailla tuo ilmaa vatsaan ja on sellainen niin kuin haastava. Ruisleipä ja oivariini oli erittäin toimiva siinä päivällä. Ja se oivariini toimi tällä säällä ainakin tosi hyvin, kun ei ollut hellettä. Joo. Ja tosiaan meillä oli mahdollisuus vähän säätää tätä lähtöpäivää säiden mukaan niin, että ei tarvinnut ihan hirveästi kastua. Vähän joutuu sateita siellä ottaa vastaan, mutta ei paljon. Joo, vahva suositus Kevon kanjonille. Kyllä, ei muuta kuin seuraaviin reissuihin. Moi moi. Moi.